Morjesta vaan. Kokeillaanpa nyt tämän videon aiheena, niin ei niinkään remontti, mutta vähän sinne liittyen kuitenkin, niin paperitiivisteen tekeminen. Yleensä kun mä teen paperitiivisteitä, niin tässä on nyt esimerkkinä tämä yksi nostolaatikkotelon koppa. Mä otin sen tuossa aamulla poikkeen, mulla oli sininen moottorin silikoni tuolla välissä, mutta huomasin onneksi, ennen kuin rupesin panneet tätä paikalle, että se sisäpuolelta roikalehti se tiiviste. Elikkä oli tuohon epäsopivaa silikonia. Eli kyllä tämmöiset kannet kannattaa näköjään laittaa semmoisen niin kuin liimaamalla, liima-ominaisuudella olevalla silikonilla. Ja mulla oli tossa semmoinen tavallinen silikoni, mikä ei liimaa yhtä kiinni. Se vaan kuivuu sinne väliin semmoisiksi kumiksi, niin se roika lähti välissä pois. Otin tuon auki, mä paan tuohonkin paperin. Niin yleensä mä oon paperitiiviste tehnyt vähän niin kuin tämä sanomalehti tässä alla, eli läntätään tuo kansi tuohon, piirretään ääriviivat, otan sopivan pultin ja lyön tuosta reiästä aina pultilla merkin. Sitten mittaan työntömitalla tuon seinämän vahvuuden ja piirrän sen sisäreunan sinne työntömitalla. Se on vähän työläs konsti on sekin tehdä. Tai sitten, niin kuin mä muutaman kerran olen näyttänyt, niin jos tämmöisen kanne ottaa irti, ja se on niin kuin nyt semmoinen öljypaskanen, niin paskasena länttää siihen paperitiivisteen päälle, painelee, niin siihen jääpi yleensä hyvä jälki. Siinä on niin kuin minun konstit, mitä on ollut, mutta paljon on kommentoitu, että kokeilepa tehdä paperitiivisteitä ja käytä vasaraa. Tässä on yksi hyvä esimerkki nyt, oikeinkin hyvä esimerkki. Tuohon pitäisi tehdä paperitiiviste nyt tähän alalle, kohtuullisen iso. Siinä on kymmenkunta pultireikää. Ja mä en pysty tähän nyt länttäämään paskasena tätä mitenkään. En edes käsiin pysty tätä länttäämään. Ja tämmöisen ääriviivojen piirtäminen tässä tilassa on nyt täysin mahdottomuus. Niin tähän ruvetaan kokeilemaan nyt sitä vasarakonnostia. Katsotaan, mä luulen tietäväni mitä siellä tarkoitetaan. En ole ikinä siellä tehnyt tiivisteitä. Mutta mä luulen nyt tietäväni mitä se meinaa. Niin katsotaan, onnistuuko tehdä paperitiivisteen äärirajat sillä niin sanottuna koputtelutekniikalla. Suora pinta tällä takareunalla. Pääskö tuolla vasaraipa merkittää? Tuolta lähti. Annanko tuohon apukalikka ja mulla on 10 mm meisti ja tuo tappi oli noin 9 mm. Tehdään tuohon jo reikä. Nyt se on aikuisena vaan. Nyt siinä se olisi. Siinäpä se on nyt valmis. Ehkä siinä se on aika monimuotoinen on tuo reunama tuossa, niin se vissiin tästä lähettää vaan naputtelemaan nyt näitä reunoja pitkin. Pallopää on hyvä näissä mutkissa. Oho.
Ja rupeaa tulla tämmönen musta jälki, kun tätä koputtaa tätä selluloosapaperia tuohon metalliin. Vähän niin kuin olisi polttanut tuon jälkeen. Ja se osittain vähän repiää tuosta. Tuostakin lähti jo irti tuo paperi. Mä lähtee melkein irti näin. Kokkelepa lähtisikö tää sisäpuoli auki. Mitä? Miki? Hei, siitä lähti sisäpuoli auki. Leikata saksia tuosta. Tästäkin ei ole. Niin. Siinä pultireettä pallon päällä kaikista kätevin tuosta kierrättää niin kuin sitä sisään pultin niin kuin sitä sisäreunaa pitkin näköjään pitää tehdä. Nämä minä otan meiskillä sitten auki, nämä minä en näitä nyt hakkaa niin paljon. Siitäpä se tiimiset kuule syntyy. Otan meiskillä nyt vielä nuo pultin paikat auki. Työnäyte, suoritus, tiivisteen tehosta. En tiedä, onko se tuo se oikea konsti sitten tehdä, mitä on monen kertaa kommentoitu, että koputtelepa vasaralla, mutta kyllä se tuohon nyt muotoitu. Aika monimutkainen se on tiivisteeksi tuokki. Tuo meisti on kätevä tehdä sitten noita reikkiä ja tuohon kun pannaan permateksin mäski, täällä on aika kappeita kannaksia, niin se kyllä siinä sitten tiivistyy sillä permateksillä. Ei mitään, se on leikattu se tiiviste siihen. Saa kommentoida, oliko se tehty ihan päin jotakin, mutta kerta on ensimmäinenkin tehdä tuolla tyylillä. Mä rupean nyt laskee tuohon nostolaitekannen paikalleen. Katsotaan, onnistuuko sen ährääminen, mutta siinä nyt ei ole ihmeitä, kun laskee sen vaan siihen ja rautalangalla nykäisee se jutskan sinne kiinni. Niin. Eikä siinä palata. Siinä oli tiivisten teko. Moro! Pieni bonus tähän tiiviste judanssin loppuun, niin nostolaitekannen lasku. Täällähän on tosiaan nyt tuolla näkyy sormen suunnassa tämmönen tappi. Ja tuolla on sitten se hahalo, mikä menee tänne vääntiölle. Ja sitten tuossa on vielä joku, mikä pysäyti hommeli tuo oli, niin sen pitää osua tänne ylös tuonne. Epäkeskon sinne kollo. Tämä on se kaikista mielenkiintoisin vaihe, että tästä lopsahtaa, kun tuo paikalla. Ja sitten kun se on paikallaan, sinne ei näe, onko se paikalla. Se on mielenkiintoinen juttu. Se nimittäin, kun se lopsahtaa ohi tuosta, niin se kansi menee vaan kiinni ja nostolaatteet ei ainakaan silloin toimi. Ei muuta kuin vaan tuosta nyt urkkimaan. Tuo paperitiiviste auttaa siinä, jos siinä on silikoni. Nauha, niin se silikonin nauha helposti pyyhkiytyy pois, kun tuota urkkii tuonne, mutta lähdetään laskemaan tähän loppuun vielä tuohon kiinni.
Joo, tästä ravosta just näkee, että se on nyt se tappi siellä haalossaan. Ja nyt se noin mennään kiinni. Jospa se on siihen. Näin nousee tuo penkki sitten ylös. On niin jäykät nuo kumit tuolla, mitkä joustaa, niin sitä ei käsin jaksa, mutta noinhan tuo pystyy tuosta vähän avittaa. Muuten tätä mutteriakkaan ei saa tänne kiinni, jos sitä ei muuta saa avita. Siellä oli pieni loppujutska siihen, eli kansi on kiinni ja nostolaitteen vivusto on kiinni ja istumen runko on kiinni nyt heti samoin tein, niin ei jää laittamati. Ja penkin iskunvaimenenkin nyt toimii. Tuo liikkuu. Siinä oli pieni loppujutska vielä. Tjommoro.